tärkein yhteistyössä on varmaan se luottamus. Kirjanpito on tärkeä ja se, että se aina on ajan tasolla ja luottamus siihen, niin se on kyllä ehdottomasti tärkeintä. Mun nimi on Svante Hanfmo, yksi Kafferoasterin perustajista, ollut täällä täytettiin just 11 vuotta. Ja nyt ollaan Helsingin Punavuoressa. Meillä on pieni kahvila, paahtimo, nyt ollaan maistelutilassa ja sitten meillä on koulutustila. Suurin osa meidän asiakkaista, noin 90% tulee B2B-myynnistä. Assets toimittaa meille kirjanpidon palkanlaskennan ja sitten jos me tarvitaan, niin kaikenlaista asiantuntijatyötä, että vähän milloinkin mitä tarvitaan. Se on ehkä se isoin hyöty, että isosta talosta löytyy aika paljon asiantuntemusta. Me ollaan aika sellaisia villiä sieluja ja tehdään villiä hulluja asioita, mutta kirjanpito ei voi olla yhtä luovaa. Niin periaatteessa ne on vastannut meidän odotukset siinä mielessä, että voidaan nukkua yömme rauhassa ja joku hoitaa sen tylsän, mutta kovin tärkeän puolen liiketoiminnasta. Vaikka Assets on iso talo, niin väliin tulee kyllä sellainen fiilis, että se on aika pieni yritys, että nopeasti vastataan sähköposteihin, aina vastataan puhelimiin ja samat yhteyshenkilöt. Konkreettinen lisäarvo on tietenkin se, että me pystytään keskittymään meidän ydinosaamiseen. Että sellainen varmuus meidän takana, joka mahdollistaa sen, että pystytään täällä toteuttamaan meidän vileimmätkin visiot.